Moi vaan moi kaikille! Ja hyvää päivää! Oli myös hölmö. Mä en tiedä miten mä jatkan tätä mun lausta. Mä muistan, että mä aloitin joskus mun videot silleen moi vaan moi ja erittäin hyvää ja sit sitä jotain päivää. Mut se ei toiminut, koska sit jos mä editoin ne videot myöhässä, niin sit kaikki meni ihan blörinäks. Mä kelasin, että mä haluaisin näyttää teille pari juttua, mitä mä olen tässä nyt lähiaikoina ostanut ja mistä mä olen tykännyt. Ja näin. Tää ei ole mikään kuukauden suosikit, mutta tää on tämmönen ostosten esittelyvideo / jotain sekoilua, en mä tiedä. Me voitais aloittaa meikeillä, koska mä en kauheasti ikinä näyttele mun meikkejä. Mut nyt eilen mä kävin ostamassa uuden L'Orealin tämmösen pöhkipunan ja sit mä kävin ostaa tämmösen Rimmelin ripsivärin. Mut tästä mä tykkäsin ihan sikana. Mut tästä, mulla ei niinku tästä vielä mitään semmoista mielipidettä tästä ripsiväristä. Mut mun mielestä vaikutti ainakin, että se on ihan fine. Sitten mä kävin yksi päivä kostakaa Klaas Olssonilla. Ja oikeesti... Maailman söpöi tämmönen pieni radio. Mulla on joskus aikaisemminkin ollut tämmönen valkoinen, semmonen ihan basic valkoinen. Mut sit se meni paskaks, niin sitten... Tää oli ehkä ihan hyvä aika ostaa uusi. Mun mielestä sopii meidän keittiöön, vaikka siellä olekaan mitään muuta vaaleanpunaista, mutta kun vaaleanpunainen on niin ihana väri. Sitten mä kävin yksi päivä Monkista ja tää mun takki-asia on sieltä. Tää on ihan sikakivaa matskua, mä en tiedä mitä tää on, mut tämmöstä silkki polyesteri asiaa. Sitten samalla mä kävin ostaa, sinne oli tullut tämmösiä sukkia ja nää on siis vähän yli nilkan. Amerikan apparellistahan mä oon ostanut tosi paljon näitä sukkia, mut sitten en oo ostanut. Siellä ei mun mielestä myydä näin lyhyitä niitä sukkia. Sitten mä ostin Monkista kanssa semmosen pitkän mustan villatakin, mut sitten mä tulin siihen tulokseen, se makaa tuolla sohvalla. Mä tulin siihen tulokseen, että mun on ihan turha näyttää sitä, koska se on vaikeeta. Koska te ootte sillä korkuudella ja mä olen täällä alhaalla, niin se on hankalaa. Niin mä ajattelin, että mä näytän vaan tän toisen paidan, minkä mä ostin. Ja se on siis tämmönen... Tällainen. Tää on periaatteessa niinku crop toppi ja sit siinä on tämmönen turtleneck. Kilpikonna. Kaulus. Mitenköhän se lausutaan? Turtle. No kyllä mä aika oikein sen lausuin. Mä sain tämmösen kynttelikön jostain. En muista mistä. Mutta joka tapauksessa mä en silloin siellä mun vanhassa kämpössä käyttänyt sitä. Nyt mä oon innostunut siitä kauheasti, niin sit mä käyn ostaa Tigerista vähän kynttilöitä. Siis nää on ihan sikahalpoja nää kynttilät siellä. Mä en nyt muista mitä nää maksaa, mut siis... Anyways, joku pari euroa. Sit mun pitää kertoa teille yksi juttu. Mitä vittua täällä tapahtuu? Mun alapuolella on jotkut hirveet megabileet ja mun naapuri poraa seinään. No, anyways, me jatketaan, me kuvataan video. Mä sain liput One Directionin keikalle, joka on siis 27.6. Mä sain tän lahjaksi siis. Nähdään siellä. Mä oon tosi innoissani, tästä mä en oo siis mikään tämmönen hullu One Direction fani. Kyllä mä tykkään niiden musiikista ja näin, mutta siis mun mielestä on ihan mahtavaa, että mä sain liput tänne konserttiin, koska mä en oo ikin ollut oikeastaan semmoisissa isoissa konserteissa. Mä oon ollut vaan festareilla, niin sit on vähän niinku, siellä on niin eri fiilis, niin mä odotan sitä paljon. Siis meidän naapurissa on semmonen vanha pariskunta, se jotenkin ärsyttää mua, kun musta tuntuu, että ne tuijottaa jotenkin koko ajan. Nyt oikeesti. Voin sanoa sen, että oikeesti mä oon niin kateellinen niille ihmisille, joilla on ollut tänään penkkarit. Ja eilen vanhojen tanssit, koska ihan sikasiistiä. Vitsi, en olisi kyllä ehkä mennyt lukioon ihan niin kuin 3 vuodeksi niin kuin noiden asioiden takia. Penkkarit, abiristely ja vanhojen tanssit, mutta olisi ne ollut nyt ihan sikasiistiä kokea. Mä saan nähdä sitä tästä ihan vieressä, koska Maijalla oli tänään penkkarit. Kohta se tulee sen asunsa kanssa tänne. Jos teillä on ollut tänään penkkarit ja te pääsette koulusta pois, onneksi olkoon, tai siis lukulomallehan te sieltä pääsette. Ja kertokaa, oliko teille kivat penkkarit ja mihin te pukeuduitte. Siis mä oon nähnyt sikan jossain Instagramissa, kaikki oli kaikki ihania kuvia, kun porukka on oikeasti panostanut ihan sikana. Toivottavasti teille meni vanhojen tanssit hyvin. Minäkin haluaisin tanssijanne. Nauttikaa. Tai toivottavasti nautitte siitä, että saitte tanssijanne.
koska minä en saanut. Voisiko joku mies tulla tänne ja pitää mulle niinku omat vanhojen tanssit täällä mun kotona? Voin tarjota tätä mun kotia niinku tanssilattiaksi. Että nosta kätesi ylös, jos olet tulossa. Nähdään ensi videossa! Pus pus! Ja toivottavasti tykkäsitte.